Tervetuloa Lukaksen poliittiset kahvit kakkosjaksoa. Tänään meillä on vieraana eduskuntavaaliehdokas Aleksanteri Gustafsson. Tervetuloa. Kiitos kutsusta. Kippis. Kippis. Mikäs, niitä oli Kekkonen. Mä kuuntelin tänään sen ensimmäisen jakson ja siellä oli Antti Kurvinen oli vaikuttunut Kekkositoista, niin se on hyvä. Joo. Aloitetaan vaikka keskustelu tästä. No, puhuttiin jo vähän torilla tästä, niin muiden maiden ydinjätteiden säilöminen Suomessa, niin mitäs siitä niin maksua vastaan, että jos niin ne maksaa meille, että me otetaan niiden jätteen, niin eikö se kuulostaisi? Sehän olisi aika hyvä. Siis en mä tiedä miten realistinen se on niin suunnitelmana, että onko sille jotenkin isoa markkinaa, mutta kyllähän sitä jotkut on ehdottanut ja ihan vakavasti otettavat poliitikotkin, että olikohan vihreistä Atte Harjanne, joka sitä viimeksi taisi puhua, ja kyllähän se jotenkin Suomen kallioperä on aika hyvä siihen ydinjätteen loppusijoitukseen, kun meillä nyt on mietitty se, miten se pystytään meidän oma ydinjäte sitten säilöön. Niin mun mielestä toi on aika hyvä esimerkki sellaisista politiikkatoimista, että kyllä kannattaa harkita vähän niin sanotusti boksin ulkopuoleltakin, vaikka toki tässä on se, että sit kun puhutaan ydinvoimasta ja ydinjätteestä, niin se herättää tietysti ihmisissä huolta ihan ehkä ymmärrettävästi syistä, mutta toisaalta Eurooppakin käyttää aika paljon ydinvoimaa nykyään, niin voihan se olla. Joo, tässä on vähän se sama juttu, että en uskalla matkustaa laivalla, koska Titanic upposi. Tai en uskalla lentää lentokoneella, koska 9/11, että nämä on asioita, mistä on opittu. Tsernobyl ja nämä muut, niin niistä on opittu. Se on vähän semmoinen. Se on vähän semmoinen tilastollinen harha nimenomaan, kun mainitsit sen lentomatkustamisen, niin se vaarallisin osuus matkasta oli se automatka sinne lentoasemalle. Joo. Se on vähän sama kuvio, joo. No entäs onko sulla mitään vaalilupauksia vielä mietittynä? Joo, tosiaan nyt kun eduskuntavaaliehdokkaana on, niin sitten tietysti ihmiset kysyy, vaalilupaukset on aina vähän haastavia, että sitten kun tilanteet muuttuu ja näin, niin ei voi tietää, että pystyykö niitä sitten tekemään juuri sillä lupaamallaan tavalla. Tietysti voi luvata, että tekee parhaansa esimerkiksi edistääkseen jotain asioita. Että kyllähän mulla tärkeinä vaaliteemoina on 3 teemaa, että meillä on korkea työttömyys nyt Suomessa, sitä pitää saada korjattua, erityisesti nuorisotyöttömyys on tosi korkea, että tänään just katoin, tuossa oli uusia lukuja siitä, että miten korkea nuorisotyöttömyys on ollut tässä vuoden ensimmäisten kuukausien aikana, että se on nyt jo, oliko se 24%, mikä on aika surullinen luku, kun miettii sitä, että koko kansakunnan työttömyysprosentti on se 10. Eli työpaikkojen saaminen, sitten vihreä siirtymä on mulle tärkeä asia, mistä tässä itse asiassa mielestäni ydinvoimakin kuuluu siihen vihreään siirtymään, että tässä meidän pitää löytää niitä ratkaisuja siihen, miten saadaan Suomen energiajärjestelmää ja Suomen taloutta ylipäänsä sillä lailla kestävämmälle uralle. Ja sitten 3. että talouspolitiikan pitäisi perustua siihen talouskasvuun ennemmin kuin leikkauksiin, että jos me mietitään, että miten hyvin maailmalla, jos katsoo esimerkkejä, että onko toiminut tämmöinen leikkauspolitiikka, että aina vaan supistetaan palveluita ja vähennetään asioita, niin yleensä se ei ole tuntunut toimivaa, vaan siitä tulee vähän semmoinen itseään ruokkiva kierre. Mutta tietysti kyllä varmaan kaikki puolueet tavoittelee Suomessa talouskasvua ja tietenkin jos nyt toivottavasti talouskasvu Suomessa alkaa, niin kyllähän se sitten korjaa myös näitä valtion budjetin alijäämiä, että kun verotulot kasvaa ja näin. Mutta nämä on ne 3 ja kyllä tavallaan vaalilupauksena sanon, että yritän edistää näitä asioita parhaani mukaan, mikäli sitten uusmaalaiset valitsee eduskuntaan ensi vuoden eduskuntavaaleissa. No, tuossa kun mainitsit just näitä kasvutoimia, niin haluaisin siitäkin kysäistä, että millaisia kasvutoimia tekisit, että miten saisit aikaa kasvua Suomessa? No ensinnäkin mun mielestä tämä mainittu vihreä siirtymä on aika olennainen osa sitä Suomen tulevaisuuden kasvun mahdollisuuksia. Et nythän on puhuttu paljon viime aikoina Suomessa on tästä vetytaloudesta, kun nyt tulee näitä uusia hankkeita, rakennetaan
vetyputkia tonne ja no, niitä tulee hitaaseen järvenpäätäkin osa näistä putkista, niin tämmöiset vihreän siirtymän projektit on musta olennainen osa, koska maailmalla kysyntä niitä kohtaan kuitenkin koko ajan kasvaa pikemminkin kuin sitten, jos puhutaan jostain niin kuin vanhasta teollisuudesta, niin niihin panostamalla voidaan saada aikaan talouskasvua tukemalla yrityksiä tekemään niitä investointeja. Ja sitten tämmöinen, mistä meidän SDP:n puheenjohtaja Antti Lindman on puhunut aika paljon, on niin kuin kasvurahastojen kasvattaminen. Et Suomessa on monilla uusilla yrityksillä, kun tulee startuppia ja näin, niin sitten niillä on haasteena se, että niiden on vaikea saada rahoitusta Suomesta. Et sitten jos aika pian joutuu muuttamaan ulkomaille, voi tietysti olla muitakin syitä, niin kuin vaikka työvoiman saaminen tai tällaiset asiat, mutta monesti siitä puhutaan, että se syy, miksi yritykset muuttaa nopeasti ulkomaille, on se, että Suomesta ei löydy sellaista riskikasvurahoitusta. Eli tästä on puhuttu, että sitä pitäisi saada. Suomalaisilla on pankkitileillä tosi paljon tällä hetkellä, tai kotitalouksilla on tosi paljon rahaa pankkitileillä, että sekin voisi olla kuitenkin järkevämmin käytettynä jossain tämmöisissä investoinneissa ja siinä, että saataisiin sitten sitä Suomen talouskasvua käyntiin. Että näitä tulee mieleen ja sitten ihan semmoinen, mikä ei ehkä nykyään talouspoliittisen keskustelun konsensuksen kauhean hyvin sovi, mutta kyllähän niin kuin Suomen talouskasvussa aika iso merkitys on sillä, että mikä se kotimainen kysyntä on. Eli käytännössä, kun nyt tällä vaalikaudella on nähty se, että kun on lähdetty leikkaamaan sosiaaliturvaa, korjatakseen sitä valtiontaloutta, niin sit se on heikentänyt sitä kotimaista kysyntää ja aika paljonkin, koska Suomen BKT:stä 50% noin suunnilleen oli muistaakseni vuoden alussa, niin tulee siitä kotimaisesta kysynnästä. Ja sitten kun se heikkenee, niin sitten se välittömästi heikentää sitä talouskasvua ja sitten työpaikat vähenee ja sitten taas on semmoinen niin negatiivinen kierre, että vaikka niin kuin sosiaaliturvaakaan ei usein ajatella, että se olisi mikään tämmöinen kasvutoimi, eikä se ehkä sitä lähtökohtaisesti olekaan, vaan se tarkoituksena on, että ihmiset pystyy elämään silleen säällistä elämää, niin kuitenkin sit siinä on sekin puoli, että tämä talous on kuitenkin kokonaisuus, missä ihmiset toimii, niin sitten jos leikataan ihmisiltä rahaa pois, niin sit se heikentää myös sitä talouskasvua. Että tavallaan, jos miettii, että mihin kannattaa vaikka veronkevennyksiä tehdä, niin kannattaa ehkä mieluummin tehdä veronkevennyksiä pieni- ja keskituloisille suomalaisille, koska tämmöiset ihmiset niin kuin minä käyttää rahaa kulutukseen lähtökohtaisesti, jos sitä jää yli, eikä sitten säästä sitä vaikka johonkin rahastoon, mikä tietysti voi olla hyvä asia sekin, mutta jos miettii silleen, että missä se raha varmemmin lähtee suoraan kulutukseen, niin kyllä se on niin kuin pieni- ja keskituloisille suomalaisille. No tästä on kyllä kieltämättä ihan kiva niin kuin puhua koko aika, mutta mulla on niin kuin, pitäisi niin kuin päästä sinne valtuustoonkin jossain vaiheessa ja haluaisin niin kuin tästä jatkaa, mutta mä luulen, että siihen menisi niin kuin koko tää niin kuin koko päivä. Siitä voi puhua pitkään. Niin voikin. Mutta entäs tekoäly, että millaisia ajatuksia se sussa herättää? Tekoäly on tietenkin mä mietin sitä tuossa just yksi päivä, että aika nopeasti tullut tämmöinen teknologinen muutos, että ihan muutama vuosi sitten se oli vielä vähän semmoinen niin kuin hassu, kaikki tämmöinen generatiivinen kuvanluonti ja muu oli vähän semmoinen hassu pieni juttu, että ei se vaikutti vähän niin kuin huonolta, se oli vähän semmoinen niin kuin ihan hauska kokeilla, mutta ei sitä niin kuin mihinkään käyttäneet, se on tosi nopeasti tullut generatiivinen tekoäly käyttöön tosi monilla aloilla ja kyllä sitä itsekin töissä aina välillä käytän. Mutta ongelmia siinä on myös, että jos puhutaan siitä, no ensinnäkin, nyt kun mainittiin se kuvien luonti, niin sitten koulutusdata, mitä on käytetty tekoälyssä, niin sehän on vähän eettisesti kyseenalaista, että miten sitä on hankittu, että on niin kuin ihmisten töitä käytetty siihen. Ja sitten nämä eettiset ongelmat jatkuu siihen, että miten paljon se kuluttaa vaikka sähköä tai vettä jossain jäähdytyksessä ja näin siellä sitten datakeskuksissa. Mutta onhan se niinku ihan selvä asia, että kun tämmöinen teknologia on kehitetty, niin ei se ole mihinkään lähdössä pois. Ja jos miettii niinku kansainvälistä markkinatilannetta, niin kyllähän sitä kaikki kilpailijatkin käyttää ja kilpailijamaat käyttää, niin ei Suomi tai suomalaiset voi jättäytyä siitä sillä lailla pois.
Et tietysti pitää pystyä puntaroimaan vähän sen välillä, että minkälaisia ongelmia siitä syntyy ja sitten mihin sitä kannattaa oikeasti käyttää. Et ehkä mä oon itse aina ajatellut mieluummin, että automatisaatio, digitalisaatio ja tekoäly, niitä kannattaa käyttää sellaisia tehtäviä, mitä ihmiset ei ole niin hyviä, mitä ihmiset ei välttämättä halua tehdä. Et ei välttämättä luoda tekoälytaidetta, vaan käytetään sitä sitten johonkin tutkimukseen tai automatisoidaan jotain tehtäviä. Mutta kyllähän tämä on niinku aika merkittävä osa talouskasvusta nykypäivänä, jos miettii vaikka Yhdysvaltoja, niin siellähän se on ihan niinku todella merkittävä osa siitä, että miten sen maan talous kasvaa. Niin kyllä se on ehkä esimerkki siitä, että ei sitä voida jättää huomiota. Vaikka tekoälyssä olisikin joku tämmöinen niinku markkinakupla kyseessä, niin kyllä se sitten voi olla, että se kuitenkin se tekoäly teknologiana jää, vaikka joku markkinoiden kupla puhkeaisikin, niin sit sitä pitää pystyä hyödyntämään. Uskotko, että tekoälyssä on jonkunlainen markkinakupla? Mä oon tätä niin jonkun aikaa miettinyt, että nämä OpenAI ja kaikki nämä tekoälyyhtiöt, siis nehän tekee tappiota. Mä oon miettinyt, että on miettinyt tässä jonkun aikaa, että milloinkohan se kupla poksahtaa, että onko säkin ajatellut tämmöistä? Että... No joo, mä muistan viime vuonna jossain kohtaa ajatelleeni sitä, kun mä tajusin, että Instagraminkin sinne DM-osioon oli tullut Meta-AI, ja mä mietin vaan, että onko tästä jotain hyötyä täällä vai onko tää vaan, että ne yritykset yrittää saada jotain käyttöä sille. Ja sitten jos meillä on tämmöinen tuote, jolle ei ole mitään oikeaa käyttöä, niin sitten se ehkä on vähän tämmöinen kupla. Ja kyllähän niin kuin just Yhdysvalloissa, kun näkee sen, että miten se markkina perustuu siihen, että ne yhtiöt siirtelee edestakas omaisuutta, ostaa tavallaan toiselta yhtiöltä lainatulta rahalla sitten tuotteita siltä toiselta yhtiöltä, niin kuin näitä siruja, niin sitten se on vaikuttaa vähän kuplalta. Silleen, että jos tekoäly on niin teknologiana sellainen, että sille ei ole oikeasti mitään tarpeellista käyttöä, vaan sitä yritetään tunkea kaikkialle, niin ehkä se sitten on vähän kupla. Vaikka siis tietenkin, kuten sanottu, niin onhan sille niin hyödyllisiäkin käyttötarkoituksia ja on monta paikkaa, missä siitä saadaan lisähyötyä. Et vaikka se kupla puhkeaisi jossain kohtaa, niin kyllähän se teknologia jää. Joo. Niin, onhan siinä toki on tekoälyssä hyviä, mutta onhan myös niitä huonojakin puolia. Kaikessa on hyviä ja huonoja puolia, sitä ei pääse ikinä oikeastaan pakoon. Mutta ainakin yksi huono puoli, mikä on ainakin ilmennyt tässä ja pohtinut tätä aika kauankin, että missä vaiheessa se tekoälyvideo, niin missä vaiheessa se näyttää niin samanlaiselta kameran videon kanssa, että ihmiset alkaa käyttää sitä rikoksen vääristämiseen. Ja tätä me ollaan nuorisovaltuustossakin pohdittu ja sitä kautta ollaan sitten kirjoiteltu lausuntoa tai kannanottoa muutama kuukausi tässä, mutta sekin on johtunut siitä, että mä oon nyt odotellut, että muutkin kirjoittelisi sinne. Ja kyllä mun on pakko myöntää, että itsekään sinne paljon en kirjoita, että ehkä 1-2 kappaletta sinne on kirjoitellut, mutta semmoinen homma, että ajatteletko, että tästä tulisi semmoisen rikollisuuden väärentämisen ilmiö? Onhan se tosi huolestuttavaa, jos miettii sitä, että siis onhan ne jo aika realistisen näköisiä monet videot. Kyllä mä ehkä itse arvelen, että tällä hetkellä vielä itse tunnistan, jos näen tekoälyvideon, koska siinä on jotain sellaista, mistä se arvaa, mutta moni ihminen varmaan ei enää oikeasti erota sitä eroa. En mä tiedä, miten rikollisuuden, on rikollisiakin käyttötarkoituksia, että voi saada tekoälyllä näyttämään, että ihminen tekee jotain, mitä se ei ole oikeasti tehnyt tai näin. Et kyllähän se on ihan sellaisia, ehkä mä oon eniten huolissani sellaisen misinformaation ja disinformaation levittämisestä. Itse mietin paljon politiikkaa ja vaaleja ja näin, niin minkälainen vaikutus on sit sillä, että jos ruvetaan vaikka massiivisesti tehtailemaan jotain sellaisia videoita, missä saadaan poliittinen vastustaja sanomaan jotain, mitä se ei ole sanonut, tai tekemään jotain. Mä näin tänään jonkun semmoisen tekoälyvideon, missä kun Orpolla oli tämä liekinheitin kuva, niin sitten siinä oli Orpo ja Purra eduskuntasalissa liekinheittimien kanssa. Ja siis se oli selkeästi AI:ta, mutta en mä ole ihan varma, että tajuuks kaikki sitä, että se on tekoälyllä tehty. Ja sit mä vaan mietin, että miksi, että tää on
eikö voi kritisoida poliittisia vastustajia niin kuin oikeilla asioilla, mutta sitten jos mietitään, että meillä on kuitenkin niin kuin sillä tietyllä tavalla vihamielisiä tahoja, jotka haluaa vaikuttaa meidän politiikkaan, eli vaikka jos puhutaan Venäjästä, niin kyllä Venäjällä on intressit murentaa luottamusta suomalaiseen niin kuin poliittiseen järjestelmään, suomalaiseen yhteiskuntaan, niin sitten jos tulee videoita, jossa joku poliitikko sanoo tai tekee jotain, mitä ei ole oikeasti tehnyt, niin sitten se vähentää sitä luottamusta. Ja sitten taas niin kun se myös antaa tietynlaisen semmoisen tekosyyn tai tämmöisen niin kun, pakenemisväylän sille, että jos poliitikko sanookin jotain niin törkeätä, niin sitten se voi väittää, että se oli itse asiassa tekoälyjuttu tai tekee jotain, jonkun rikoksen, niin sitten voi sanoa, että ei kun se oli tekoälyllä tehty, en ole tehnyt tuollaista. Tämä kaikki niin kuin ruokkii sellaista mediailmapiiriä ja semmoista sosiaalisen median käyttäytymistä, missä on aina entistä vaikeampi ymmärtää, että mikä on totuus ja mikä niin kuin valetta. No millä tavalla sä sitten pyrkisit tätä niin kuin ehkäisemään, niin kuin, että tämä ei toteutuisi? Että onko semmoisia vielä mietitty vai onko se vähän niin kuin kesken? Ainakin meillä tuli mieleen semmoinen, että no tää on vähän semmoinen EU-tason juttu. Mutta jos sä pääsit sinne eduskuntaan, luultavasti sä pääset vaikuttamaan myös EU-tason juttuihin jonkun verran. Mietin vaan sitä, että niinku, no tästä monelle puhunut, mutta niinku jos tekoälyyhtiöille asetettaisiin semmoinen leimavaatimus, että niinku siinä on oltava semmoinen selkeä leima, jota ei pysty rajata pois millään keinoin, joka on kaikissa tekoälyllä tehdyissä videoissa ja informaatiossa merkittäisiin todella selkeästi lähteet. Ja jos tämä ei toteudu sen EU-sääntelyn mukaisesti, niin sit se tekoälyalusta kiellettäisiin EU:sta. Tämä ei ole niinku, tämä ei ole helppo asia, että sitä pitää niinku pohtia ja niinku käydä läpi, että mikä niinku on määritelmä niinku selkeälle ja kaikkea semmoista, että se ei ole niinku semmoinen yksinkertainen asia. Ja sitähän siitä pitäisi niinku myös Afrikan mannereen, Amerikkojen, Aasian ja muiden maiden maanosien ottaa koppia, että niinku se on vähän tämmöinen, pitäisi tehdä globaali homma. Kyllä, ja siis nimenomaan EU on se ehkä paras keino tuollaiseen, koska sitten kun EU tekee jonkun vaatimuksen, niin yleensä kansainväliset yrityksetkin sit sitä noudattaa. Jos Suomi tekee jonkun vaatimuksen, niin sitten saattaa vaan sanoa, että no, me poistutaan sitten Suomen markkinoilta. No tietysti sitten joskus isot yhtiöt yrittää laittaa EUllekin vastaan. Mutta kyllä toi on aika hyvä ehdotus, just toi niinku leimaaminen ja niinku sen jotenkin se datan merkitseminen, mitä on luotu tekoälyllä. Että sehän voi olla, että se on jonkinlainen tekninen ratkaisu, mikä ei sitten käytännössä käyttäjälle näy, mutta voisi olla ihan hyvä, että se olisi aina niin kuin jotenkin siinä näkyisi, että tässä on kyse tekoälyllä tuotetusta sisällöstä, että ihmiset oikeasti sitten tajuaisi sen. Niin kyllähän niin kuin vastuulliset mediat nykyäänkin merkitsee, että jos niillä on joku tekoälyllä luotu juttu, vaikka jos se on vaikka jutun aiheena, niin sitten siinä aina lukee se, että tekoälyllä on luotu. Mutta sitten jos menee tuolla sosiaalisessa mediassa, niin ei sitä välttämättä mitenkään merkitä. Että toi on kyllä aika hyvä. Ja just se, että EU on se oikea väylä tämmöisten niin kuin digijättiläisten kontrolloimiseen ja niiden tiettyihin väärinkäytöksiin puuttumiseen, koska Suomi on kuitenkin aika pieni maa sit loppujen lopuksi. Ja kuten sä sanoit, niin EU-politiikka on tosi iso Suomen politiikkaa nykyään. Ja tietenkin mun mielestä Suomen valtion tavoitteena pitäisi olla vaikuttaa EU-hun tässä, eli siis toisin sanoen sitten tulevassa hallitusohjelmassa oli siellä mitkä puolueet sitten tahansa, niin olisi hyvä puuttua myös tähän asiaan, että saataisiin EUta viemään sitä asiaa oikeaan suuntaan. Joo. Tästä voisikin keskustella kauan, mutta nyt meidän pitää siirtyä seuraavaan aiheeseen. Ja itse asiassa tuossa tuli niinku just hyvin itse sanoit, että niinku pitäisi mahtaa olla hallituspuolueita, niin jos sä olisit niinku pääministerinä tai niinku hallitustunnustelijana, en nyt kysy niinku tarkkoja puolueita, mutta minkälaisia puolueita sä sinne ottaisit? Mä kyllä saatan uskaltaa mainita jo ihan puolueita nimeltäkin, että tietenkin SDP pääministeripuolueena on hyvä lähtökohta. Sitten mä tunnustaudun sellaiseksi punavihreän linjan ystäväksi, että kyllä mä niin näen, että vihreät ja vasemmistoliitto on hyvin läheisiä puolueita SDPn kanssa. Ja sitten
mä tiedän, että moni keskustalainen ei ehkä pidä viime hallituskautta mitenkään erityisen onnistuneena, mutta kyllä mun mielestä se hallitus onnistui tekemään niin kuin tärkeitä asioita, mitä piti saada tehtyä, ja sitten oli myös korona-juttu, niin kyllä mä näkisin, että se hallituspohja, missä on SDP ja keskusta, niin on aika hyvä lähtökohta. Ja no, mutta kuten tiedetään, niin sellainen hallituspohja, jossa on SDP, keskusta ja sitten vihreät ja vasemmistoliitto, niin se ei ole kauhean todennäköinen, koska puolueet haluaa aina tasapainottaa sitä jollakin tavalla, että siellä on niinku niitä vähän enemmän samanmielisiä puolueita. Mutta kyllä varmaan niinku, tietyllä tapaa pitäisi pystyä löytämään myös sellaista uutta linjaa Suomelle, että sellaiset puolueet, jotka on siihen valmiita, että oikeasti muutetaan niitä asioita, mitä Suomessa tarvitsee muuttaa, ja sitten ei sitten rikota niitä asioita, mitkä toimii, mutta sitten että olisi valmis uudistamaan asioita sillä lailla, niin kuin sanotaan näin, tavallisen ihmisen näkökulmasta myönteisellä tavalla, niin semmoiset puolueet olisi minusta lähtökohtaisesti aika hyviä. Niin kuin, vaikka yhteistyö on tärkeää ja niin kuin pitää pystyä kaikkien kanssa keskustelemaan, niin kyllä mä näen tosi vaikeaksi semmoisen ajatuksen, että vaikka SDP olisi hallituksessa, jos olisi kristillisdemokraatit tai perussuomalaiset erityisesti. Et jotenkin tässä on tapahtunut sellaista, no ei ehkä SDP ole liikkunut kauheasti mihinkään, mutta että sitten tietyt puolueet on ainakin retoriikan tasolla liikkunut koko ajan vaan niin kuin enemmän semmoiseen laitaan, niin aika hankala nähdä semmoisten puolueiden kanssa. Joo. Nyt pitää tostakin siirtyä eteenpäin. Ja, nyt haluaisin kysyä sulta, tämä on vähän niin kuin kaksoiskysymys, mutta mitäs tämän hallituksen päätöksen niin peruisit ja miten sä taittaisit velkaantumisen? Erinomainen kysymys, ja se on se 8 miljardin euron kysymys. Tietysti Suomen politiikassa on pitkään pyritty siihen, että aina hallitukset ei heti peru edellisen hallituksen niin kuin tekemiä asioita, mikä on ehkä ihan hyvä, mutta onhan niitä semmoisia, siis kyllä mä, niin kuin jos mulla olisi yksin mahdollisuus päättää sitä, niin kyllä mä peruisin sosiaaliturvaleikkauksia, mitä on nyt tapahtunut, varsinkin näitä uusimpia, että ne on ollut aika vahingollisia, ja kuten mä sanoin, niin se on myös ollut vahingollista sille Suomen kotimaiselle kysynnälle ja talouskasvulle sitä kautta. Ja sitten ihan se, että jos oikeasti ihmisiä ajetaan, niin kuin entistä enemmän ihmisiä ajetaan köyhyysriskiin, niin kyllähän se on aika vahingollista yhteiskunnalle. No sitten tulee mieleen, mitä hallitus voisi tehdä vaikka saman tien, olisi perua tämän yhteisöveron alennuksen, joka tulee voimaan vasta ensi vuoden alusta. Sitä perustellaan sille, että halutaan saada investointeja liikkeelle, mutta siihenkin olisi mahdollisuus tehdä niin kuin näitä investointeja tehokkaammin ilman, että tulee tämmöinen niin kuin blanket veronalennus kaikille yrityksille, koska Suomen valtiontalouden tilanne on niin hankala, että ei ole varaa siihen, että niin kuin sieltä pudotetaan miljardi euroa pois tuollaisella jutulla. Että siinä nyt muutama semmoinen, mitä lähtisin ehkä perumaan sitten tulevalla vaalikaudella. No mutta sitten se velkaantumisen taittaminen tai velkasuhteen niin parantaminen ja velkaantumisen hidastaminen. Varmaan on hyvä todeta se, että eihän velkaantuminen ole loppumassa seuraavalla vaalikaudella. Oli siellä mitkä tahansa puolueet ja teki ne mitä tahansa, vaan pikemminkin kyse on siitä, että se pitää saada se velkasuhde jotenkin pysymään järkevällä tasolla. Mutta tietysti valtiontalous on eri asia kuin kotitalouksien velka. Niin, kyllähän niitä säästöjäkin on tehtävä. Että, mä tuossa yksi päivä mietin sitä, että julkinen sektori tekee aika massiivisesti erilaisia hankintoja yksityisiltä yrityksiltä, että olisiko siellä mahdollisuutta lähteä hakemaan säästöjä esimerkiksi kilpailuttamalla asioita uudestaan. Valtio on kuitenkin niin iso hankintojen tekijä, että se voi tietyllä tavalla vaatia myös parempia ehtoja yrityksiltä. Ei tämäkään tietysti varmaan suosittu mielipide ole vaikka sitten siellä yrityksissä, jotka niitä tekee, mutta kuten tiedetään, niin valtiontalous on hankalassa tilanteessa. No sitten yritystukia pitäisi lähteä kyllä purkamaan jo ihan senkin takia, että niillä on sellainen markkinoita vääristävä vaikutus ja niihin kuitenkin menee aika iso summa rahaa, en nyt tästä summia
muista äkkiseltään, mutta kuitenkin puhutaan ihan miljardiluokasta. Ei tietysti kaikkia yritystukia, ja mun mielestä on tärkeää se, että valtio tukee esimerkiksi uutta liiketoimintaa ja kehittämistä. Mutta siinä ehkä se on, ja on varmaan rehellistä todeta se, että koska se valtion talouden tilanne on niin hankala, niin että jos joku puolue lupaa, että veronkorotuksia ei tehdä, niin se puolue kyllä nyt vähän huijaa sitten äänestäjiä siinä kohtaa. Että kyllä mä luulen, että se jonkinlaisia veronkorotuksiakin tarvitaan tulevalla vaalikaudella, että se saadaan se velkaantuminen taittumaan. Mutta mä en myöskään kyllä ihan sulata sellaista näkökulmaa, mitä jotkut esittää, että on ihan tietysti mahdoton ajatus sopeuttaa Suomen julkista taloutta silleen, että meillä on vielä hyvinvointivaltio sen jälkeenkin. Vaan kyllä mä uskon, että se on mahdollista. Se pitää vaan tehdä silleen, ajatellen niitä vaikutuksia tavallisten ihmisten elämään ja siihen talouskasvuun. Mutta jos tämä niinku puhutaan, että 8-11 miljardia euroa, niin se kuulostaa todella isolta summalta, ja sitähän se tietenkin onkin. Mutta sitten kun se lasketaan prosentteina BKT:stä, niin se on noin 2,5% se sopeutustavoite. Niin tämmöisiä sopeutuksia on tehty Suomessakin aiemminkin onnistuneesti. Et esimerkiksi Kataisen kaudella, jolloin Jutta Urpilainen oli valtiovarainministerinä, niin silloin tehtiin saman kokoluokan sopeutusta suhteessa siihen BKT:hen. Ja kyllä meillä on edelleen hyvinvointivaltio, vaikka se onkin varmaan ottanut eri hallituskausilla tietynlaista osumaa ja vähän jotkut asiat heikentynyt, mutta kyllä niin kuin sopeutuksia on mahdollista tehdä, ja on myös vastuullista puolueiden se sanoa, että kyllä niitä myös tullaan tekemään seuraavallakin vaalikaudella. Joo. No nyt ei ainakaan mieleen tuu mitään. Tai itse asiassa tulee jo. Niin, et maininnut, että peruisit tai keskeyttäisit tunnin junahankkeen, että länsirata tai jo. Eikö se keskeyttää vai keskeyttäisitkö? Kyllä mä tietysti lähtökohtaisesti kannatan raidehankkeita. Tunnin juna on ehkä tietysti, siihen mulla ei ole ihan hirveän vahvaa näkökulmaa tässä mielessä, että tietysti voisi olla, että niitä hankkeita kannattaisi tehdä muuallekin kuin vaan Petteri Orpon työmatkalle. No ei, tää oli vähän ilkeästi sanottu, mutta kyllä mä niinku näen, että kyllä valtion kannattaa panostaa julkiseen liikenteeseen ja raiteisiin erityisesti, koska ne on kuitenkin silleen sen vihreän siirtymän kannalta aika tärkeitä ja näin, mutta sitä, että onko tunnin juna sitten nyt välttämättä ollut paras mahdollinen hanke, niin siitä en ole kyllä ihan vakuuttunut, mutta en mä kyllä nyt sitä ehkä lähtisi perumaan, jos tämä hallitus se nyt kuitenkin sitten vie läpi. Joo. No hei, nyt on ihan pakko ihan kohta alkaa lopettelemaan, niin puhutaan lopuksi vähän Kekkosta. Kekkosesta voi ei. Joo. No niin, mulla saattaa olla kriittisempi näkökulma Kekkoseen. Joo. Mitä mieltä sä oot Kekkosesta? Mielestäni se oli yksi aika hyvä Suomen presidentti. Mä ainakin näen silleen, että jos se ei olisi ollut tasavallan presidentti, niin me varmaan istuttaisiin tässä ja puhuttaisiin Venäjää ja varmaan kehuttaisiin Putinia. Sen vielä sanoa, että joo, en mä sano, että Kekkonen oli täydellinen, ja todellakaan ei kukaan ole täydellinen, mutta olihan se niinku aika lopulta mittakaavassa aika hyväkin presidentti, ja kyllä valta turmelee, että kyllä se valta sit lopuksi meni päähän, mutta kyllä mä sanoin, että kyllä se lopulta hommat hoiti, enkä mä sanoisi, että se mikä diktaattori olisi, että Kurvista lainaten, tai Kurvista lainaten, kun hän lainasi Kekkosen lapsenlapsia, että jos Kekkonen olisi ollut diktaattori, niin olisi pankkitilit kunnossa Sveitsissä ja jahdit Monakossa. Kyllä mä siitä ihan samaa mieltä, että ei se mikä diktaattori ollut. Vaikka tosiaan oli ehkä niitä parlamentarismin kannalta vähän haastaviakin toimenpiteitä, mitä se teki. Emme ehkä puhuttaisi Venäjää, koska ei Virossa ja Latviassa ja Liettuassakaan, tai siis kyllä jotkut puhuu Venäjää, mutta onhan nekin maat sitten sieltä Neuvostoliiton ikeestä vapautunut, mutta on varmasti ihan totta, että Kekkonen hoiti sitä ulkopolitiikkaa siinä ajassa vaaditulla tavalla. Mutta se, mistä mun kriittisyys tulee, on se, että Kekkonen myös hyödynsi sitä luottamusta, mikä hänellä oli
tuon kohden siihen, että se käytti sitä semmoisena sisäpolitiikan työkaluna, mikä on minusta ongelmallista, että puhutaan noottikriisistä ja tällaisista asioista, ja sitten kun Neuvostoliitto antoi ymmärtää, että Suomen kannattaa valita presidentiksi Kekkonen, että sitten suhteet on hyvässä kunnossa, niin ehkä siitä tulee semmoinen tietty kriittisyys, mutta olihan se niin kuin pitkä aikakausi Suomen historiassa ja kylmän sodan aika oli vaikeaa aikaa Suomelle ja se oli semmoista tasapainottelua, että ei ollut sellaista selkänojaa jostain muista liittolaismaista, niin kuin vaikka meillä nykyään on. Että kyllähän siinä niin kuin voi ymmärtää, että Suomen presidentti ja Suomi tekee kaikkensa, että se riippumattomuus ja itsenäisyys säilyy. Mutta joo, näen, että siinä on ollut kyllä myös haastavia piirteitä siinä, että miten se on käyttänyt sitä sisäpolitiikkaa. Mä olin opiskeluaikana, mä olen opiskellut historiaa, niin yliopistolla niin meillä oli kerran tämmöinen, miksi sitä nyt sanoisi, ekskursio tuonne Kekkosen arkistolle, mikä oli kyllä ihan kiinnostavaa. Se on semmoinen niin kuin käytännössä oma kotitalo, jonka kellarissa on sitten erilaisia arkistomateriaaleja, niin kyllähän siellä oli tosi monenlaista materiaalia, että Kekkonen on kuitenkin ollut merkittävä historiallinen hahmo jo ennen sitä, kun se oli presidentti. Se on toiminut monessa ministerin tehtävässä ja ollut jo ennen sotaakin politiikassa mukana. Että Kekkoseen tiivistyy aika pitkä pala Suomen niin kuin modernia historiaa. Joo. Mutta hei, kiitos, että tulit. Kiitoksia. Oli hauska tulla keskustelemaan asioista ja Kekkosesta. Joo.